Tänään vlogi alkaa keskiviikosta. Vlogipsykoosi alkaa taas. Kello on 23.28, eli kohta on torstai. Oon täällä vaan chillaan ilman paitaa. Kelasin tässä, että kois pizzaa. Nyt mennään suorittamaan suurta tehtävää. Mä menen ostamaan lisää ruisleipää, kun se loppu. Ja mulla on tullut mysteeripaketti. Rappukäytävässä haisi kusi, ja täällä hississä haisee kalapuikot. Kuinka moni tietää, miltä Volvo tuoksuu kauniina kesäpäivänä? Onko bensa lopussa? Oi, oi, harmistuksen päivää, kun bensa on lopussa ja öljyt pitäis vaihtaa. Ensi kuussa sitten, nyt on ensi kuu. Voi paska. Mä tulin City Markettiin, mä katsoin, että tossa on ihan identtinen, siis ralli Volvo. Siinä oli valkoinen S70, tämmönen ihan samanlainen, siinä oli takaspoileri ja kaikki. No sitä ei ollut madallettu, mut siisti silti. Meinasin parkkeeraa sen viereen, mut se oli invapaikalla, niin en mä voi parkkeeraa siihen. Pojat, kattokaa, jätti mysteeripaketti. Mitähän se sisältää? Suuri mysteeri, joka selviää 20 sekunnin päästä. Homman nimi on nyt se, että semmonen kuin playbackgamestore.fi laittoi mulle IGs DM:nä, että hei Jusu, haluatko ilmasta tavaraa? Ok, haluun ilmasta tavaraa. Sieltä saa koodil Jusu10 alennus. 10%. Siellä myydään niinku tosi halpoja pelejä, niinku käytettyn pelejä, niinku oikeesti halvalla. Siellä oli alle 3 eurolla jotain pelejä. Ja sit siellä oli Xbox Onein pelejä jollain 40. Ne on siis niinku käytetty. Mut mitä väliä, ostaaks pelit käytetty vai uuten, koska se on se sama peli silti. Meillä on RGB-hiirimatto. Ja sit meillä on RGB-hiiri. Tää ei oo mikään name brand, tää on joku Mars Gaming. Oletteko ikin kuullut semmosesta kuin Mars Gaming? Miettikää, mä sanon niiden nimen videolla, sit ne lähtee mulle ilmasta tavaraa. Ne hullu konsepti, hei. No niin. Tätä mä venasin enemmän kuin tuota hiiri. Tää on oikeesti semi iso. Sit. Onks tää... Avasinks mä tän jo? Onks mulla legit joku muistisairaus? Mä en muistanut, että mä avasin tän teipin. Mulla on GoProidi. Tänään testis tämmönen hiiri. Tämmönen Mars Gaming hiiri. Tää on tosi kevyt. Tää on hyvän kokone, koska toi mun toinen hiiri on liian pieni. Mä oon pieni mies, mut mulla on aika iso käsi. Niin tää on aika passein kokone. No niin, mä setuppaan nää. Mun pöytä on ihan vitun likainen, mut... siinä ne on. Katsokaa tätä. Siis... Mä pidin live, missä mä siivosin tän joku 2 viikkoa sitten. Kattokaa tätä nyt. Siis tää on ihan skuffed. No RGB ei oikein näy, kun on päivä. Mut ei silloin väliä, tää on iso hiirimatta. Ja tää hiiri tuntuu yllättävän hyvältä. Tää niinku, niin, se liikuttaa tota hiirtä tossa ruudulla. Se on ihan tarpeeksi hyvä ominaisuus. 5/5. En oo mikään hiiriekspertti, enkä oo myöskään hyvä tähtään CSS, mutta tää tuntuu kyllä ihan hyvältä. Osuu päähän. Paitsi ton päähän ei osu. Nyt lähtee pizza gearit tulille ja tää on paras valmis pizza. Ja sit täältä saa tämmösen kätevän purkin. Sitten voi tyhjentää ja pestä. Ja tänne voi laittaa monia eri asioita. Nyt näkyy noi hiirimaton valot vähän paremmin. Wiu! Täällä on pizza. Pizza. Nyt se menee uuniin. No niin, sit seuraavaksi RGB-fiaskari. No niin, nyt tulee Mauri Kunnas Koiramäki suklaamuna unboxing. Siellä on ES. Haluut sä nää suklaat? Nami. Anna MP Mauri Kunnas suklaamunan suklaasta. Aika 2/5. Onks täällä vaan tarra? Tää oli ihan skuffed. Ihan, siis ihan uskomattoman skuffed. Se menee tonne muiden tarrojen joukkoon. Siinä on muutama tarra. Siellä on XD, LSD, kun kävin Slimmillille. Aika hurjii tarroi, hei. Hyvää huomenta! Mä olen juuri saapunut suihkusta. Ja mä mietin tässä tämmöstä diippiä kelaa. Onks jauhelihakeitto niinku optimaalinen ruoka? Et jos ihmisellä antais pelkkää jauhelihakeittoa, ei antais mitään juotavaa tai mitään, niin se selviäis ole aika pitkään pelkällä jauhelihakeitolla. Hyvää päivää kaikille! Täällä on taas Jusu. Mä kelasin, että kun noiden YouTube-striimaajien, niiden raidaaminen on vähän boring. Ne tajus jo mikä juttu. Niin meitsi kelas, että vois raidaa seuraavaksi jotain CSGO-servuja. Tänään raidataan CSGO-servui lives. Jos mä pidän sen live, niin tänään
kun tää video tulee ulos, niin näin tulee tapahtumaan. Juha Luurihan taas striimaa. Niillä on 12 paskaa. Ah, genost, mä en voi asialla mitään. Noin luuriritareilla. Kun meitsihän on Niilo-ritari, kun mä puolustan Niiloa, niin ne on luuriritareet. Niin yksi niistä kommentoi mun videon, ja se vähän niin kuin sanoi jotain sinne päin, että se niin vastaisi siihen, että jos hän on väärässä, niin mun pitää kommentoida sille. Ja mä innollani odotin, että se vastaa. Kaikille luuriritareilla on aina sama argumentti, että meitsi on väärässä, koska mä olen tehnyt Niilon kanssa videoita ja mä olen tienannut niistä rahaa. Niin mä tein Ylen kanssa yhteistyövideon Niilon kanssa. Mitä väliä silloin? Mä en niinkun... Mitä vittu väliä silloin? Tiedättekö te? Miettikää, mä olin 15 tai 16 tai jotain semmoista. Sitten mulle vaan niinku tulee sähköposti Ylet. Ne on silleen, että hei Jusu, saat X määrän rahaa ja saat tehdä yhteistyövideon kenen tahansa tubettajan kanssa, mitä haluat. Et me soitetaan, me järjestetään koko homma. Meitsi vaan valitsi Niilo 22. Mitä väliä, miten se muuttaa mitään asiaa. Tähän mä olisin halunnut sen vastauksen, mut mä en ikinä saanut sitä vastausta. Niillä oli kyllä jotain muitakin tosi hienoja argumentteja. Ja yksi oli se, että Niilo on vaan ärsyttävä, niin ei voi olla katsomat sen videoita. Mut kai te niin kun ymmärrätte, että se, että katsotte niitä videoita, niin se mainostaa niitä niin kun enemmän. Oikeastaan koko paskalla ei ole mitään merkitystä, koska Niilo ei kiinnosta. Se on tehnyt noita videoita joku ihan absurdin määrän vuosia. Se on tosi OG-tubettaja. Varmaan pidempään kuin mitä moni mun katsoja on niin kuin elänyt täällä maapallon päällä. Ja muuten yksi juttu vielä, mikä pitää sanoa. Kun monet sanoo, että Niilon videoissa on mainoksen päällä, että se ihan varmasti niin kuin tienaa niistä rahaa silleen pimeästi ilman kelaa. Tää saattaa olla keissi, mä en tiedä, ketä kiinnostaa. Mutta mainokset voi pistää päälle, tai ainakin ennen pystyy. Niin kuin ei tarvi laittaa sinne AdSenseen tilille ollenkaan sun tilinumeroa, niin sit sä ikin lähetä maksua. Ei oo pakko ottaa niitä rahoja tilille, niin. Ja mä en tiedä miten YouTube nyt toimii, mut ainakin joskus ennen sä oot tarvinnut mainokset päälle, että sä voit pistää omat pikkukuvat ja jotain muuta random paskaa. Tää on mun analyysi tilanteesta. Kiitos. Hei! Sun kanssis liittyä kristitylle rukouskerholle. Linkin löytäminen on älykkyystesti, mutta mä annan vinkin. Se on siellä, missä kaikki muutkin linkit on. Meillä on hienoja komentoja, kuten huutomerkki Rakkaus, joka keksii sulle uuden rakkauden joka päivä. Sekä huutomerkki Kasino, josta voi voittaa suuria voittoja. Tässä näette Jantterin viettämässä 20V syntymäpäiviä kristityllä rukouskerholla. Kristityllä rukouskerholla bännit voi saada melkein mistä vaan, mutta ne kestää vaan pari päivää, niin ei kauheasti harmita. Ja kun te kuitenkin kysytte tätä heti kun liitytte, niin ränkkiä saa puhumalla ja ränkillä saa oikeuksia pistää kuvia yleiseen ja niin edelleen. Multa puuttuu 8 minuutista joku 10 sekkaa. Niin mä kuvaan hökälettä. Tässä on filler-kontenttia. Kattokaa sitä. Siis tää on oikeesti kehitysvammainen lintu. Tää on kyllä paras lintu. Ykä on ihan perseest, tot on ihan perseest, mut ökälä on ihan ok. Ihan medium. Sano hei hökälle.